elegia. Haihtuvi nuoruus niin kuin vierivä virta. Langat jo harmaat lyö elon kultainen pirta. Turhaan, oi turhaan tartun mä hetkeen kiinni. Riemua ei suo rattoisa seura, ei viini. Häipyvät taakse tahtoni ylpeät päivät. Henkeni hurmat, ammoin jo jälkehen jäivät. Notkosta nousin, taasko on painua tieni. Toivoni ainoa, tuskaton tuokio pieni. Tiedän mä, rauha mulle on mullassa suotu. Etsijän tielle ei lepo lempeä luotu. Pohjoinen puhuu, myrskyyn aurinko vaipuu. Jää puna juova, kauneuden voimaton kaipuu. Upposi mereen, unteni kukkivat kunnat. Mies olen köyhä, kalliit on laulujen lunnaat. Kaikkeni annoin, hetken mä heilua jaksoin. Haavehen kullat mieleni murheella maksoin. Uupunut olen, ah sydän juuriin saakka. Liikako lienee pantu kimpaatinen taakka? Tai olen niitä, joilla on tahto, ei voima. Voittoni tyhjä, työn tulos, tuntoni soima. Siis oli suotta, kestetyt vaikeat vaivat, katkotut kahleet, poltetut rakkahat laivat. Nytkö mä kaaduin, kun oli kaikkeni tarpeen? Jähmetyn jääksi, kun meni haavani arpeen. Toivoton taisto, taivahan valtoja vastaan. Kaikuvi kannel, lohduta laulu ei lastaan. Hallatar haastaa, soi sävel sortuvin siivin. Rotkoni rauhaan, kuin peto kuoleva hiivin.